Moi! J4P:n koekeittiössä tänään Dellin 12-tuumainen Rugged-tabletti. Ajattelimme testata, mitä se oikeasti kestää. Teknisiä ominaisuuksia ja muita voi käydä katsomassa meidän kotisivulta, mutta tärkeä näissä on se, mitä se tekee tuolla kentällä työkäytössä, kun tarvitaan oikeasti kestävyyttä. Katso, video pyörii edelleen, kyllä se kestää. Seuraavaksi painumme ulos katsomaan, mitä pakkanen tekee koneelle. Noi, nyt ollaan täällä ulkona pakkasessa ja pitää sanoa, että kyllä tää täälläkin toimii, jos täällä nyt tarvii tehdä jotain töitä tabletin kanssa yleensäkään. On kätevä kynä, sen kanssa on helppo kosketusnäyttöä käyttöön, mutta toimii ihan yhtä lailla myös hanskujen kanssa. Ja edelleen kestää samalla tavalla heittämistä. Vaikkei sitä nyt kannata heitellä, mutta kestää kuitenkin erittäin hyvin. Päivän päätteeksi työkoneen kannattaa pestä kunnolla, niin seuraavana päivänä paljon mukavampi aloittaa taas työn tekeminen. Dellin kanssa se hoituu näin. Sen lisäksi, että tabletti kestää sen, mitä valmistaja lupaa. Voi sillä katsoa vaikka 10 kotisohvalla.